Ja nyt seuraammekin savolaisen kalakukkoperheen uimaretkeä Saimaan kanavalle. Perheeseen kuuluu isä, Hurtti Arska, äiti, Tyhmä Alma ja poika, Pommi Enokki, joka haluaa mopedin. Pim! No kuule, Hurtti Arska, mikä se on nyt lomalle lähtee tässä, kun mullakin on kuule 600 miljoonaa dollaria taskussa rahaa mukana ja pidetään oikein hauskaa nyt kerrankin, kun lähdetään lomalle. Olen kuule kertonut, kun mä ajelin kuule kerran moperilla täältä Nordkappia täältä Savosta puolessa tunnissa ja 130 painoon. Et oo puhunut, mikä mopo, se oli hopea siipi? Eipä kiinni! Se oli helkama! Mä haluan mopon! Pää kiinni, tukitto kallin suu! Pommi on nokki, sinä et mitään mopoa tule saamaan sulle! Leiser väline! Varmaan heitän nyt aamulla puurattajan lattyyn! Joo, muistan, kävin vielä Tenojoella Kinnerillä sitten siinä kalassa, sain 3 kalaa, mutta 2 niitä kuule tipahti Uumajan lossilla. Pää kiinni paika! Paskan myyvät. Viekää mopo kaatopaikalle ja pois kellokoskelle.